Tää on Applen uusin lippulaivapuhelin, iPhone 12 Pro. Mutta tänä vuonna mun mielestä Apple ei lisännyt tarpeeksi uusia Pro-ominaisuuksia, jotta ne voi kutsua tätä Pro-puhelimeksi ja jotta se erottuisi siitä perus iPhone 12, joka on myös todella hyvä. Joten muistutapa mua taas, mikä tekee tästä niin Proon. iPhone 12 Pro sisältää 5 uutta ominaisuutta, 5 tärkeitä uutta ominaisuutta viime vuoden iPhone 11 Proon verrattuna. Ja ne on uusi muotoilu, Ceramic Shield, MagSafe, 5G ja uudet kamerat. Joten aloitetaanpa tästä uudesta muotoilusta. Se muistuttaa paljon muun muassa iPhone 5 ja uutta iPad Prota vuodelta 2018 ja 2020. Ja iPhone 5 oli ehkäpä mun lemppari iPhone-muotoilu tähän mennessä, ja iPad Pro on ehkäpä yksi parhaista Apple-muotoiluista pitkään aikaan. Joten se, että tämä uusi iPhone muistuttaa niitä, ei ollenkaan huono asia. Itse asiassa mä menisin ehkä jopa niin pitkälle, että mä väittäisin tätä parhaaksi iPhone-muotoiluksi ikinä. Mut se nyt on tietysti vaan mielipideasia. Jotkut tykkää iPhone 4 muotoilusta, 5 muotoilusta, iPhone 10 muotoilusta. Mun mielestä tää vaan on kyllä paras. Se ottaa parhaat elementit iPhone 5:sta, parhaat elementit iPhone 10:stä, parhaat elementit iPad Prosta ja tuo ne kaikki yhteen todella siistin näköiseen puhelimeen. Siinä on suhteellisen samanlainen muotoilu kuin iPhone 12 siinä perusmallissa, mutta tässä on muutama upgrade siihen verrattuna. Teräkset reunukset alumiinin sijaan ja sitten tässä on myös tää mattalasi takana, mikä on myös tuttu viime vuoden 11 Prosta. iPhone 10, 10S ja 11 Pro oli aika saman muotoisia ja näköisiä, joten on siistiä, että Apple on tehnyt vihdoin uuden muotoisen puhelimen. Vaikka se ei olekaan uusi siinä mielessä, että me ollaan nähty tää kulmikas muotoilu jo iPhone 4 ja iPhone 5 tätä aiemmin. Yksi iso osa Applen mukaan tätä uutta muotoilua on sitten Ceramic Shield-näyttö. Mä en henkilökohtaisesti aio pudottaa tätä mun puhelinta tarkoituksella selvittääkseni, että onko se kuinka paljon vahvempi se lasi kuin aiemmin. Mutta jos otetaan Applen väitteet huomioon, niin se on oikeastaan ainoa, mistä mä voin tässä puhua. Ja ne väittää, että tää on 4 kertaa kestävämpi pudotuksissa kuin aiempi iPhone. Takana on vielä yhä sama alasia kuin aiemmissa iPhoneissa. Se Ceramic Shield on vaan tässä edessä. Mutta mitä todennäköisemmin on vielä ihan hyvä käyttää suojakoteloa. Yksi asia, joka yllätti mut, on se, että tää uusi MagSafe-laturi on yksi mun lemppari uusista ominaisuuksista tänä vuonna. Mä oon aina tykännyt langattomasta latauksesta, mutta siinä oli muutama häiritsevä ongelma. Ensinnäkin se, että joskus vuonna on kiva käyttää puhelinta samalla kun se latautuu, ja langaton lataus teki siitä täysin mahdotonta. Myös siinä oli se, että joskus oli vaikea löytää se just se oikea kohta sille langattomalle laturille. Sä saatoit joskus illalla myöhään laittaa sun puhelimen vaan siihen laturiin, mennä nukkuun ja aamulla sä tajusit, että se oli just millin väärässä kohdassa ja sen takia se ei latautunut ollenkaan. Mutta MagSafe-laturi, koska se on magneettinen, ratkaisee molemmat näistä ongelmista. Sä voit nostaa sen puhelimen samalla kun se on siinä MagSafe-laturissa ja jatkaa sen käyttämistä. Ja myös se magneetti löytää just sen oikean kohan automaattisesti. Sitten mennään siihen ominaisuuteen, mihin Apple keskittyi paljon tässä niiden julkistustilaisuudessa, eli 5G:hen. Mulla on tässä puhelimessa käytössä 5G-liittymä, yllättäen tässä mun alueella on 5G, mutta mun mielestä tulee olemaan tulevaisuudessa paljon isompi juttu kuin mitä se on nyt. Se on hyvä olla nyt ja se on hyvä, että Apple lisästä näihin puhelimiin, koska monet pitää niiden puhelimia 3-4 ehkä jopa 5 vuotta, ja silloin on hyvä, että kun sulla on se puhelin monta vuotta, niin siinä on se 5G, että sit kun sä haluat ottaa sen käyttöön, ja sit kun sitä on laajemmin saatavilla, niin se on siinä sisäänrakennettuna. Että vaikka se ei nyt just ole mikään must have ominaisuus, joku syy, minkä takia pitää juosta kauppaan ja ostaa tää puhelin, niin se on erittäin hyvä, että se on tavallaan tulevaisuuden kannalta tässä. Ja sitten kamerat. Tässä on sama kamerasetuppi kuin iPhone 11 Prossa, eli ultralaaja, normaali laaja ja telekamera. Näiden lisäksi tässä on nykyään myös LiDAR-skanneri, mistä puhutaan kohta. Mutta tässä näytöllä näette nyt muutamia kuvia, mitä on tullut otettua tässä tämän testauksen aikana tällä iPhone 12 Prolla. Ja kuten näette, niin nämä on erittäin laadukkaita puhelinkamerakuvia. Sitten tää LiDAR. Se on tuttu muun muassa itsestään ajavista autoista ja monista muista eri teknologisista tuotteista. Se ei ole mikään hirveän uusi teknologia, se on ollut käytössä jonkin aikaa, mutta puhelimisesta ei ole juurikaan nähty. Ja mitä se auttaa tässä on muun muassa AR, eli lisätyn todellisuuden sovelluksissa ja myös kamerassa muun muassa löytää 6 kertaa nopeamman automaattitarkennuksen varsinkin hämärissä tai pimeissä olosuhteissa. Ja se on kyllä tosi siisti olla, sillä voi myös mitata kuinka pitkä sä oot. Siinä on kaiken näköisiä siistiä ominaisuuksia, mutta se ei ole mikään pakollisuus. Se ei ole mikään syy valita tätä iPhone 12 sijaan. Tää on tosi iso kamerapäivitys, mutta verrattuna viime vuoteen, niin viime vuonna oli kyllä vielä isompi päivitys kameroiden osalta toi iPhone 11 Pro. Tietysti iso osa tämän puhelimen kameraa ja kaikkea muutakin toimintaa on se prosessori tai siru, mikä täällä on sisällä. Ja Applehan on tunnetusti niin kuin paljon edellä muita näissä puhelinsiruissa. Se on iso syy, miksi ne on siirtymässä myös niiden pöytäkoneissa ja läppäreissä niiden omiin ARM-siruihin.
Mutta tässä on A14 Bionic, joka on ensimmäinen 5 nanometrin siru puhelimessa. Myös 6 gigaa ramia verrattuna 4 viime vuonna. Ja tää on kyllä iso päivitys tehoissa tälle puhelimelle. Ja se pitää sen nopeina nyt, kun myös tulevaisuudessa. Kuten sanoin, monet pitää niiden puhelinta 4 tai jopa 5 vuotta. Tai 3 tai 2 vähintään. Ne harva päivittää vuosittain niiden puhelinta. Niin se on tosi tärkeää, että tässä puhelimessa on hyvät tehot. Monet aliarvioivat tämän ominaisuuden. Se on yksi tärkeimmistä jutuista puhelimessa. Eli kokonaisuudessaan iPhone 12 Pro on erittäin loistava puhelin. Mutta niin on iPhone 12 ja se on paljon halvempi. Itse asiassa pari 100 € halvempi ja siinä on sama OLED-näyttö, sama kokoinen näyttö, sama akku, pääasiassa sama muotoilu, sama 5G, sama A14 Bionic-siru. Ja mikä on se syy ostaa tää puhelin? Onko se tää teräsreunus, telekamera ja LiDAR-skanneri? Mä en oikein tiedä. Mikä tässä tekee oikeastaan niin proon? Onko tää edes hirveän pro verrattuna siihen iPhone 12? Rehellisesti sanottuna tämän käytön jälkeen, tää on paras iPhone mitä on koskaan tehty. Tää on erittäin loistava puhelin muutenkin muihinkin puhelimiin verrattuna. Mutta mä silti suosittelisin, kuten mä siinä alkuperäisessä iPhone 12 videossa sanoin, niin mä suosittelisin perus iPhone 12 kaikille, jotka ei välitä näistä muutamista pienistä lisoista, mitä sä saat tässä Pro-mallissa. Et valitettavasti Pro ei tänä vuonna tarkoita tässä puhelimessa juurikaan mitään. Se ei tarkoita tehoja, tässä on sama prosessori. Se ei tarkoita näyttöä, tässä on sama näyttö, täysin sama OLED Super Retina XDR-näyttö. Tarkoittaako se tuota LiDAR-skanneria? Mä en tiedä, mitä se oikeastaan tarkoittaa. Tuskin se tarkoittaa teräsreunusta alumiinin sijaan. Niin. Ja se on sinänsä harmi, mutta toisaalta tämä on loistava puhelin, ja niin on iPhone 12. Ja nyt sä pääset lähemmäksi sitä Pro-kokemusta halvempaan hintaan perus 12, kun sä et koskaan päässyt. Ja halvemmat hinnat, no sehän on oikeastaan hyvä asia. Tää roosto oli oikeastaan tässä. Toivottavasti tästä oli apua, jos te olette harkinnut uutta iPhonea. Me nähdään taas erittäin pian. Se on moro.